Niin siis tuolla päin on pupu. Mä siis vaan lauloin tässä, se tuli tonne. No siis se on matkalla kotiin. Se syö. Ei oo hätää, tuu vaan. Mihin se meni? Mihinköhän se juoksi? No luolla. Ei varmaan ole. Missä ne kantaa? Tuolla. Sinne meni pupu. Ei sitä ole jonnekin. Hei hei pupu, hyvää matkaa! Moi moi! Hyvä, mä jatkan matkaa. Muistakaa tilaa kanava. Oletteko sä ikinä nähnyt? Mä en tiedä siis mitä. Nää on siis kukkia. Mut se olisi valkoista, jotka lentää tää pihalla. Niinku sellaista vähän siitepölyn tavasta. Mä tiedän onko siitepöly. Hei hei pupu! Tai jänis. Kumpi nyt olitkin? Välillä musta tuntuu, että täällä on hyvä olla. Koska luonnossa pystyy selvittämään asioita ja välillä pystyy puhumaan eläimillekin. Mutta ei saa missään nimessä huutaa, paitsi jos joku on kauempana. Niin kuin mä just tein. Kuka siellä ylhäällä liikkuu oikein? Tuo puussa on siis joku. Mä kuulen koko äänen, kun joku liikkuu ja heiluttelee itse. Ehkä on rava. Hyi, mä astuin mutaan. On kengeli. Mikä se on lintu? Tällainen musta rastas varmaan. Tossa noin. Mä kuuntelin siis Marshmallownen musaa. Mun mielestä ne on niin hyviä. Mehelintu. Se varmaan kaivaa itselleen se matoja. Moi moi! Tuo lantikka kiinnostaa minua.
kukaan sinne on sen tuonut. Tai heittänyt tai vienyt, minä tiedän. Kiinnostaa tää laatikko. Voisin lukea vaan, että työn alle Tolville. Onkohan tuo laatikko ollut tossa nyt miettii? Haistin kenen omassa. Siinä on murkkujakin. Kun miettii oikeesti niinku sydä. Mutta kauan se on ollut siinä. Onko mitään saksia mukana? Tää on sellaa purkaskettä, mutta miten se on? Ottakaa hetki. Katsotaan, että ne ei tuu ketään. Ja ei näytä koulussa. Se on vähän hankalaa. Mä en tiedä sitä, että on rikkiä, onko se muu. Mä haluan pitää testata. Mä ainakaan näen tätä. Mä katson vielä, ettei tänne tule ketään. Koska tää on vähän ahdistavaa avaa tää laa. Älä viitti musta rastosta, mikä orava oletkin, älä säikäyttele. Tää on joku luuta, mä en tiedä mikä se on. Noniin, mä saan sen vähän auki. Mitäs se olis tässä silleen, että mä olis vähän kuulostettuna? Katon vielä, ettei tuu ketään, koska tää on oikeesti tosi ahdistelevaa. Joku astuu risun. Eli ettei toi juttu voi tippua päälle. Tosi ahdistelevaa, niin mä haluan tutkia joku laatikon ja nyt joku vetelee tuolla ylhäällä toi askaniin katolla. Korjaan tämän laatikon heti, kun mä oon päässyt katsomaan. Aa, siellä on vessapapereita. Joo, tosta ei kukaan huomannut mitään. Voidaan jatkaa matkaa. Tossa lootassa on vessapaperia. Tai se sitten käsipaperia. En ollut minä. Mä en yhtään siis tiennyt, kenen toi loota oli. Mä menin vaan tutkiin sen ja avaa. Se oli siis niin ahdistelevaa ja niin jännää, kun joku tulee silleen, että... No katso, katon koko ajan, ettei kukaan tuu siihen. Mä en siis tiennyt, kenen loota toi oli. Se on varmaan ollut siinä kauan, kun siinä oli murkkoja. Joo. Mä en tykkää murkoista ja tästä tulee oikein 10 video, niin kuin tuleekin. Niin.
On se aika ahdistelevaa, kun mietitte, että on vaan joku toisen lootaa. Laatikko siis. Niin, sit sieltä on tulos joku. Ja joku kävelee risun päältä ja kottelee. Niin, ihan kuule luotin tossa Jumalaan. Ettei sieltä vahingossakaan tuu ihmisiä. Mä en edes tiedä, kenen se loota on ja meni avaa sen. Ja siellä oli se talouspaperi. Mä luulen, että siellä lautas voi olla koirakinta, koska mä olisin muuten ottanut sen. Koska mä tykkään koirasta. Koirista. Mä en tiedä, sanoisin koirasta vai koirista. Ei sitten sanoin sen uudestaan, että koirista. Siis ihan mikä vaan rotu käy. Hyytääpä ja kännynkään nyt taas pyysittely. Ei se ole se alkoista leijuvaa juttu. Ne on varmaan se siirrettely. Oikeasti mua äsken jännitti hirveästi, ettei se tuu mitään mättelä. Niin tollasti siinä siirrettyä kolmukkeen. Niin ihan oikeasti mua jännitti. Yksi mua jännitti. Mua pelotti. Mulla oli sellainen ahdisteleva olo, että joku tulisi sinne kattoo, että mitä mä oikein teen siellä ja kenen lootaa mä kaivelen. Niin sitten vaan joku tuli sinne. Tai no itse asiassa ketään ei tullut sinne. Ton asian voi unohtaa. Sinne ei tullut ketään. Mä yritin laittaa sitä kiinni, niin katsojat varmaan itsekin näki, että se lähti irti siitä. Niin. Joo. Mä olen IPn luona. Mun kotini on siis tuolla eteenpäin. Mä oon koulusta tullut kotiin. Ja kyllä. Toi oli aika pelottavaa. Ja aika pelottavaa se on avaa joku toisen luota. Mut let's see, let's see. Tykkäkää tästä videosta. Laittakaa peukut ylös. Eli peukut pystyy. Ja nähdään ensi videolla. Moikka!